Hyvää päivää tai huomenta täällä Nellivarvas maagisen maailman parissa. Tällä kertaa meillä on ainakin pari craftattavaa heti tähän alkuun. Minä olen tehnyt Thumbcraft-tutkimustyötä ihan hikipäässä. Ensimmäisenä craftataan meille parempi taikasauva. Minä olen yhden tällaisen craftannut. Oliko se punainen, vihreä, mulla on tuolla yksi tollanen. Airia, wateria, sauva keskellä. Tarvitaan 16 magic. Kiä tähän. Mistäs me saas 16 magickiä? Paljonkos yhdessä tällaisessa on? 2, 8 tällaista. Me saahan tarpeeksi magickiä. Mulla on nuokin matkassa. Paljonkos teissä on? Ei yhtä. No niin. No katsotaanpas sinne. Katsokaa noita partikkeleita. Wow. Kyllä, te tarvitte tällaisen kaltronin tähän, että pystytte täällä mitään oikeastaan craftaamaan. Want of the adepti. Mulla tossa jo yksi oli. Mutta tarvitaan lisää craftettävää. Tollain, noin. Fluxfilteri, koska näissä on aina vähän pieniä sivutuottoja. Aina tulee vähän sivutuotantoa näissä, niin tätä fluxia, mikä sitten tulee aiheuttaa ongelmia, jos käy huono tuuri. Mites tuo resepti olikaan? Se on... Löytyy. Mä oon tehnyt ahkerasti tutkimustyötä. Basics Fluxi. Fluxfilteri tehdään noin. Me olemme tekemässä tätä näin. Sehän on oikein. Mikä on? Noin, me tarvitaan akua. 8. Tässä on 4 vaterpaketissa. Akua. Tarvitaan 8. Tässä yhdessä oli 2. Siinä on nyt noin, ton verran. Sitten me tarvittiin... Glassia 8. Okei. Glass, missä olisi minun lasini? Tässä on 2 yhdessä, eli teitäkin 4. Näin. 4 eikä noin paljon. Sitten me tarvittiin winttiä. Mikäköhän olisi wintti? Missäköhän näissä olisi auraa? Auraa. Nämä ovat seuraavan craftaukseen. Auraa. Ei ole niissä. Missä se oikeasti on auraa? Siellä on jotain. Oikeasti, missä on auraa? Minä olen tehnyt... Minä en ole tätä ikinä ennen craftaillut, niin... Aura. Ja nielkään. Oikeesti, eikö minulla ole mitään, missä on airia? Auraa. Water. Okei. Se ei ollut tolla kuvalla, vaan se oli just sillä toisella. Jos sielläkään... No joo. Tuli etsiä Shirsi-episodi. Noista ei saa näkään mitään. Kato kummaa snowballeissa, ei oo sitä. Juu, minäpäs jäljitän tollasen aura-homman, mitä me tarvitsemme vielä, niin ja palaan sitten linjoille. Tödiin, sinähän meni hetki aikaa, piti käydä vähän mainailemassakin näin takia. Saimme auraa, aira sarttea piti käydä. Sekin tarvitaan 4. Kiva, tulee vähän aika paljon ylimääräistä fluxia. Tulee 2 Sitten me ei tarvita. Okei, me saadaan näistä kaikista kaikki. Okei, nyt on katsotaan ne kiehuvaan veteen. No niin, sinne meni. Nyt pitäisi olla kaikki. Ja arkain amplenkki. Tämä auttaa meitä asioiden kanssa. Näin. Ja asetamme sen tuohon kaltroniin vasten. Ja tämä ottaa kaiken ylimääräisen fluxin itsensä, jotka me pystymme sitten esimerkiksi pulloon keräämään. Olisiko joku yksi kampeessa on vain yksi fluxia. Okei, 8 tarvitaan pullolle, eli nämä 4 on hyvä. Mutta joo, siis tästä kaltronista. Tänne tarvii vettä. Näin. Ämpärillä on hyvä laittaa. Kunnes se kiehuu. Näin.
Ei vielä kiehu. Näin. Noniin. Kiehu, kiehu. Kiehu, hyvä. Nyt heitetään glass sinne. Olikohan se sitten näin, että shift klikattiin tätä, niin se siirtää ne suoraan. Kyllä, siellä mulla on nyt yksi. Missäköhän mun glass vialit on? Glass vial, glass vialeita. Glass vial, glass vial. Sieltä näin me saamme yhden glass viallisen. Airia. Kyllä, näin. Meillä on essential vitros, glass crystal gem and transparentti. Eli läpinäkyvyys. Pistetäänpä se tänne talteen. Näin. Pistetäänpä nämäkin tänne. Mutta hetkinen, mitäs minulla on täällä? Kyllä, minulla on Endersestin värkkäyskamppeet täällä. Ja me voidaan... Niin, nämä on noita... Otapas hetkinen. Nitor-valoja. Tai Nitoria. Nitoria, niin sitä voi käyttää tolleen. Onkohan se näin? Te tulitte näin. Te tulitte siihen. Te tulitte joka kulmaan. Me tehdään saman tien 4 näitä. Miksi? Se selviää. Näin, nyt meillä on 4 endersestiä. Nämä eivät ole vanilja-endersestejä. Nyt me tarvitaan punaista väriainetta. Mikä minä nyt laittoin? Punaiset kukkaset, tulkaas nyt esiin. Kun ei voi muistaa. Yhdestä saa 2. Tarvitaan 6. Noin. Näin, nyt meillä on 6 sitä. Me lyödään 2 sesteistä tuohon. 2 me pidetään tuolla. Tulee eri värillä. Näin. Oho, katsokaa. Siinä on teillä endersestit siis. Nämä Chicken Bonesin endersestit, mitkä olivat ennen tuota vaniljaa endersesti edeltäjiä. No, nämä voi värikoodata. Nyt ei enää aukea tuo toinen, kun mä laittan tuohon punaisen. Miksi? Näin. Nämä on nyt erilliset endersestit. Mutta, katsokaappa, kun me väritään nämä kaikki punaiseksi. Näillä on tarkoitus näillä punaisella värillä, mä valitsin ihan tarkoituksella. Ja koska me tarvitaan paljon energiaa, niin mä ajattelin, että hei, mehän voidaan siis hyödyntää netheriä ja endersestejä, koska nämä ovat ulottuvuuden läpi meneviä. Mä hakkaan nämä tästä nyt. Nämä on, kuten mä huomasin, että näissä on obsidiania käytetty, niin nämä on aika kestäviä. Mutta me tarvitaan vielä pumppu. Boom! Katsotaanpas Craftel-resepti pumpulle. Pumppu. Mining Velli. Tarvitaan Iron Gear 6, 8, 10 ironia yhteensä. Äkki laskettuna. Ykako Navy 6, 8, 9, 10. Otetaan teijät sieltä. Sitten me tarvitaan vähän koppleja. Meistä oli vaan koppleakin. Näin. Meillä on puuta. Ruvetaan tekemään ekana se Iron Gear. Näin. Näin. Ehkä tehdään pari pumppuun. Me tarvitaan mining vellimme. Se tarvitaan se yksi iron kieri. Mä teen 2 näitä ihan tarkoituksella. Näin. Nyt meillä on stone kierejä pari. Ja yksi näistä tehdään iron kieriksi. Ei kyllä ollut tarkoitus tehdä noita oikeasti 2, mutta... No, miten palehtelema. Sitten me tarvitaan iron pick. Oho. 3 tarvitaan rautaa lisää. 1, 2, 3. Mulla ei ole iron pickia, eikä ole tikkujakaan tässä nyt tarpeeksi. Tehdäänpäs iron pick. Stumps, stumps, noin. Ja se tuli tuohon. Sitten me tarvittiin redstonea. 1 kappale redstonea. Kuulostaa ihan vispiltä. Tarkistetaan vielä. Iron gear keskelle redstone pick. Iron gear redstonea. Pikki alimmaiseksi. Raudat tähän me saadaan mining velli. Näin. Mutta me pitää saada tästä pumppu, niin me tarvitaan tankki, joka nyt on 8 lasia. Mulla on sisumavoidin tekemä teksturipäkki. Clean glass. Ei oikeastaan mitään muuta kuin lasin läpinäkyväksi. Noin. Tähänkin olisi voinut valmistautua tekemällä niin kuin nuo Thumbcraftin reseptit valmiiksi. Näin. Ja mining velli ja tankki pistetään päällekkäin. Onko tää shapeless? Ei ole, ne pitää pistää yläpuolelle. Meillä on pumppu. Sitten me tarvitaan... Nyt minä unohdin sen, mitä me tarvitsemme, joten katselemme täältä sen. Kunhan minä löydän sen tältä hirveästä. Me tarvitaan termotaan, ei magmakrosiklaan. Kesamilliin liquid transposer. Sitten me tarvitaan taas machine frame.
Eli 4 lasia, 4 rautaa ja 1 kulta. 1 kulta. 4 rautaa ja tuossa, ei ku, no täällä, tarvitaan vieläkin näin 4 lasia. Näin, tehdään mä sen freimi. Oliko se näin? Tumps, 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 tumps. Mä en sitten ottanut niitä laseja. No enpä todellakaan, olen fiksu. Pumps, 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 pumps. Oliko se näin? Muistakaa me. Kyllä. Mitäs muuta tarvitsemme? Liquid-transposeriin tarvitsemme pukketin, 2 lasia, kopperia, redstone reception coil. Eli tarvitaan taas 1 kulta, 2 redstonea, 3 rautaa pukettia varten. Näin, tehdään se puketti. Tums, tums, tums. Tarvittiin 2 rautaa. Oho, miksi mä otin 2 kultaa? Liquid transposeri 2 lasia ja pukettia kopperia 2 ingottia. Kiitos 2 kopperia ja 2 lasia, niin meillä pitäisi olla kaikki. Näin, sen jälkeen. Oliko se näin? Tumps, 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 tumps ja puketti päälle. Kyllä, sä oot liquid transposeri. Alamme etenemään. Laitetaan nämä nyt vaikka tähän sen chestiin. Okei, meillä on hyvin tullut kretosoloilijakin näistä 2. Pumppuduppuduiduittuittui. Me tarvitaan sitä paljon tulevaisuudessa, niin sitä sama tuottaa mahdollisimman paljon. Näin, nyt ovat tarvikkeet siellä. Sitten me tarvitaan engine. Mä ajattelin, että käytetään tällaista magnetic engineä. Siihen tarvii redstone transmission coilin, eli silveriä ja redstone. Eli se olisi hopeaa, 1 sieltä ja 2 redstone. Mutta me tarvitaan 2 näitä engineitä. Miksi? Me vaan tarvitaan uskokatta jälkeen. Mä en osaa selittää. Koska me tarvitaan sitä, niitä sen verran. Näin, meillä on tuo. Sitten tarvitaan pistoneita ja tingereja ja tiniä. Melko crafty episodi. Tingereähän nyt saa ihan yksinkertaisesti. Pumps. Oho. Tingerithän nyt ovat siis reseptiltään. Ai. No niinkö näin. Aivan. No sitten noin. Mä teen turhaa noita. Tarvitaan näitä nyt se. Tehdään saman tien 6 kappaletta, eli tiniä. No, kai me ollaan nyt 6 saahan. Se onkin näin siis. Olisi voinut tarkistaa, että resepti ei mennytkään perinteisten mukaan. Tingereja. Tarvitaan niitä 6. Me tarvitaan pistoneita. Pistone, pistone. Tehdään niitäkin saman tien. 3. Ja tarkoituksella vähän ylimääräistä, niin ei tarvitse sitten hättäile ja mä istun mättäille. 3 rautaa. Puuta. Puuta. Koplet sieltä ja tehdään pistoneita muutama. Tehdään sieltä noin. Automatic Bulletcraft Tapple auttaisi näissä asioissa. Kyllä tiedän sen, että auttaisi paljonkin ja pumps. Noin, nyt meillä on pistoneita. Sitten me tarvitaan tiniä tonne ylös. Ja no niin. Mä laitan ne tinit pois. Liidiä. Tai liittiä lyijyä. Ne oli näin tonne. Te tulitte tohon. Pistoni tuli tohon. Ja tingerit tonne. Pumps. Nyt meillä on vähän ylimääräistäkin. Noita. Noin. Magmatic Engine. Tämä on Thermo Expansionin engine-moottori, mikä on Bootcraftin lisämodi. Näin oli se. Me saamme tuon reseptin tohonkin. Sitten me tarvitaan Ankhori. Mort Ankhori. Ender Pearl. Muistaakseni ei ole Ender Pearl. No, sillä ei voi mitään. No, laitetaanpa sitten nämäkin nyt tänne. Eikä laitetakaan. Noin. Otetaan nuo tosta mukaan, niin kävästäänpä jo ennissä valmiiksi. Laitetaan teidät vielä sinne. Laitetaan teidät ylimääräiset tänne. Pumps, pumps. Airsarttikin saa mennä, sinä saat mennä, te saatte mennä.
Andi me otetaan ehkä Taumonikin. Kela, katso, vähän... Ei Endis, vaan Netheriin mennään. Miksi? Koska minä olen valmistautunut siellä. Mä tein kirjan tämän, mä en tykkää kulkea portin läpi. Minä olen valmistautunut tekemällä tänne raidin. Kuplivaa laavaa ympärillä. Merkkasin tuon Netherspaaniin ja tein siihen Koble-tunnelin ympärille. Itse asiassa me tarvitaan vähän teikäläistä. Ei, Fortuna-pikki käytellä nyt. Joo, mä enkatesin tähän kaksi levelit. Lyön pumppuu tänne. Lyön pumppu tuohon. Huomaatte, sillä on laava alla. Pumppu siihen. Pumppu siihen. Sitten me lyön Liquid Transposeri pienellä välillä. Miks me muuten tehtiin kaksi engineä? Mimmas tarvittuko yksi? Tossa on sisääntulo laavalle. Täällä on ulostulo sitten laavakapsuleille. Endersestit. Nämä endersestit ovat ulottuvuuden läpi meneviä. Eli kun tämä on eri ulottuvuus, niin saadaan tuohon noin. Sitten meidän pitää tehdä hopperi vielä tuohon päälle. Dumpidumpidu. Tämä me laitetaan kotiin. Uskokaa tai älkää me laitamme tämän kotiin. Koska... meillä ei ole mitään järkeä laittaa kahta arkkua samaan paikkaan, koska nämä eivät tuplaa itseään. Tääkin tehdään jossakin välissä kunnon tie. Overwortti. Kiitos. Noin jo. Laitetaan tekeläinen nyt tähän. Pitää se enderperli metsästää. Nyt me tarvitaan... wooden pipeja. Se oli muistaakseni lasia keskelle ja me tarvitaan niitä yksi. Sitten me tarvitaan vielä golden pipeihin. Oliks kultaa? Tarvittakö me siihen kaksi? Mä en muista yhtään näitä. Sitten oliko se näin vai oliko se kaksi lasia? Ei. Näin. Golden transport pipe. Sitten myös wooden pipe. Kiitos. Mutta hei, näistä pitää tehdä energiaa kuljettavia. Noo, miksi? Mutta myös tarvitaan waterproof pipeja, niin meidän pitää lähteä niitäkin hommata. Mikä moka. No, ei mitään vakavaa. Golden conductive, kiitos. Nyt meillä on kaikki tarvittava. Menemme jälleen kerran Netherin. Tää on melko ravaamisepisodi, mutta joo. Seuraavaksi me käydään laittamassa nämä paikoille. Suunnittelin tuossa mun testimaailmassa pienen laitteen, millä me saadaan ilmaan ennen kuin me ruvetaan tuota Mystcraftia tutkimaan. Niin laavatuotanto käyntiin. Laitamme Wooden Transpopperin, siis Wooden Conductive Pipein tuon. Näin. Ja sitten me laitetaan Golden Conductive tähän. Jos muuten laitetakkaan. Kai mulle tuli redstone matkan, että meidän pitää vähän ehkä tehdä pieniä muutoksia tähän. Joo, näin. Engine me laitetaan tohon. Engine, näin. Kyllä täällä on interfeissi. Hiittiä nolla. Kaikki nollissa. Erinomais. Olisikohan nää toiminut muuten rinnakkaan? Tuli mieleen. Kokeillaan. Miks tää imaasee? Nepäs tutkin mikä mättää. Näin. Kai nää toiminut sulle, että mä laitan nää rinnakkain. Näin. Sitten ton endersestin tähän. Tuohon hopperi. Saahan siitä sitten... Tää voikin toimii näinkin. Me voimmekin saada tämän tässä jaksossa toimimaan. Okei. Toivotaan, että tää toimii näin. Okei. Nyt me tarvitsemme... Se laavapukketti unohtu ottaa matkaan ja ingotit. Joo, ei tässä mitään. Minäpäs palaan takas, kun mulla on laava. Dödin. Mä tein tämmösen toivotan systeemin tähän. Eli mä toivon, että tää jakaa myös energiaa tälle. Ja nyt näitä pitkiä tänne pumpulle. Eli otetaanpas laavaämpäri sisään ja toivotan parasta.
No niin. Hei. Sitä ei näy mitään. No, katsotaanpas. No niin. Nousee. Okei, pumppanakin pumppaa tonne. Laavaa. Tänne. No niin. Ja nyt pistetään hopperi tuohon päälle. Tai no, tarvikohan tämä edes energiaa? Tarvii. Tämä ei saa energiaa, niin... voisimme käyttää ehkä toista pumppua tämän kanssa näin. Tehdä... No ei noin. Vaan... sitä uuden paippi tuohon. Näin. Okei, molemmat pumppaa. Tää ei saa energiaa. Okei, tutkitaan asia, tutkitaan asia. Otetaanpas tätä vähän. Saataiskohan me tämä niinkö sitten näin. Okei. Tähän nyt kaiken järjen mukaan pitäis toimii ihan täysin. Kyllä, me tuotamme laavakannuja. Tänne näin. Me ei tarvita sua. Joo, me saatiin tämä toimimaan. Maximum poweri 4. Powerin käyttö 1.2. No niin, nyt pistetään hopperi. Niin no joo, se oli tämä tästä ongelma. Tämä hopperi oli tässä se ongelma, joka mä halusin tuoda päälle. Saataiskohan me sitten näitä toimii. Kato, kun mä yritän tehdä tää ilman noita waterproof-pipeja, niin... Ai niin, me tarvitaan uuden paippia aina, kun noista lähtee energiaa. Meillä on tuossa lavakänneen muutama jo. Saan voidaan tämän huoletta muuttaa. Rinlaiseksi. Uuden konduktiive. Meillä on myös laavaa täällä. Voitaiskohan me laittaa... tämä... näin. Tähän näin. Ei niin, ku... mä en ihan haluais lähteä Friendsiä. Noi. Tehdään sitten vaikeimman kautta asia. Tää tuki pois. Ja näin. Sitten me lyödään powerpipeit. Näin. Ja näin. Sitten me lyödään tuo pumppu. Tuohon ja otetaan tuolta ainakin yksi kannu tota. Ja käynnistetään tämä. Tämähän voi täältä säätää redstone signaalille. Ja ei signaalille. Toivotaan, että tämä systeemi nyt toimii, koska ainakin tällä hetkellä tätä me käytämme. Nyt lyön tänne vähän kannuja, niin... Ei, ai niin. Päällöosakin pitää laittaa vastaanottavaksi, siniseksi siis. Näin. Nyt meillä on, kunhan saamme Enderpearlin teemme tänne. Tuoda noin, tuon, minä ja minun omituisuuteni, niin teemme tänne tuon vähän ankorin, niin me saamme vähän enemmän tätä tuotantoa tänne ja sun pitäis koko ajan kyllä saada laavaa, mut sä et saa. No. Meneepä vaikeeksi tää systeemin teko nyt. Hetkinen. Saataisko me sut... alakautta? Aivan, sä et oo vielä... ees valunut alas asti. Okei, se selittääkin asia. Täällä on varovainen. Aivan. No, toki ois voinut tarkistaa ennen kuin puretaan koko järjestelmä. Mutta joo. Nyt me otetaan muuten tuo pumppu taas. Minä olen tollukka. No niin, nyt laitetaan sinut siihen. Ja sinut siihen, pumppu siihen. Tai tuo engine siihen, pumppu siihen. Lähdepä laskee. Tulee jo kyllä tuhlattu laava, hyvää, siltä se lähti laskee. Mä en haluaisi noin tapahtua. Tehdään vähän näin.
Okei, tehdään tämä nyt näin, niin me saan tähän tällainen toinen outputtia. Meiltä loppu nämä. Meidän pakko laittaa tää nyt näin. Noin, saa kelvata. Koska mä haluan tähän sellaista, että mä pystyn kulkemaan tästä hyvin. No. Noniin. Laavakannu, kiitos. No, siltä taas yksi laavakannu. Toivotaan, että toimii. Minä tarkkailen tätä nyt hetken aikaa, että toimiiko vai ei. Ja palaan sitten linjoille ja kerron tilanteen ja koitan käydä hakeen vähän lisää tätä paippia, niin me saadaan tästä vähän siistimpikin. Eli näemme taas pienen pätkäisyn jälkeen. Niin, palattapasta kanssa pienen afkalu, jälkeen tämä systeemi näyttää toimiva. Tämä nyt on ottanut mulle hyvin geotermalle geomagma-laavakapsuleita, laavakännejä. Niin, mennään nyt normimaailman puolelle ja jatkamme tästä seuraavassa osassa. Mutta me tuomme tuonne vähän lisää kanneja. Mitä käyttää vähän tin-kännejä ja seuraavassa osassa tehdään vähän tota Bullcraft-energiaa meille, niin tödi, sinä otti Minecraftia kaato. Kiva. Näin. Mites meillä näin vähän laavakantoja täällä nyt on? Tämä on omituista. Näitä pitäisi olla täällä myös. Missä paljon kuin siellä toisessa paikassa. Nyt tapahtuu jotakin. Meidän pitää tehdä hieman tiningoteilla noita laavakannuja lisää. Meidän pitää käydä mainamassa. Toivottavasti siinä ei nyt hävinnyt yhtään noita, koska ai, se tarkoittaa hieman tappiota. Ai niin, se oli tehtiin näin, craftailtiin näitä. Muutama. Minäpäs lähden nyt Netheria selvitän asian ja palaan. Noniin. Mä katsoin juuri, eipäs palatakaan enää linjoille. Mä juuri katsoin tuon jakson pituuden. Niin mä sanon tähän bye bye ja selvitän, että mistä tämä ongelma johtuu. Bye bye!